Mielikuvituksesi herää. Alat uneksia. Pystyt helposti eläytymään mielikuviin, ja tämä eläytyminen onnistuu vähitellen yhä paremmin toistuvan harjoittelun seurauksena. Ajattelen nyt aurinkoista kesäpäivää. Olet rannalla. Katselet auringon kimallusta aalloilla. Näet sinisen taivaan, poutapilviä. Katselet pilvien liikettä. Seuraa lintujen lentoa taivaalla. Tunnet olosi yhä levollisemmaksi. On hyvä olla. Aurinko lämmittää. Tunnet sen lämmön. Kuulet kesäisiä ääniä. Tuulen havinaa. Lintujen laulua. Kuuntele niitä. Ne alkavat kuulua yhä selvemmin. Katsele ympärillesi. Mitä kaikkea näet? Mitä muuta näet siellä? Tee ympäristöstäsi mahdollisimman elävän näköinen. Kuvittele se mahdollisimman yksityiskohtaisesti. Näe, kuinka ajatukset lipuvat mielenmaiseman yli, kuin pilvet sinisellä taivaalla. Ne tulevat ja menevät. Kun häiritsevä mielikuva nousee mieleesi, tarkista ensin, oletko mielikuvan sisällä vai sen ulkopuolella katsomassa sitä. Jos olet kuvan sisällä, siirry kuvan ulkopuolelle ja katso mielikuvasi ikään kuin katsoisit elokuvaa. Huomaat ehkä olosi keventyneen jo nyt. Saatko poistettua kuvasta liikkeen? Tee kuvasta liikkumaton. Saatko tehtyä kuvasta kaksiulotteisen, ikään kuin valokuvan tai maalauksen? Tee kuvalle se, mitä alitajuntasi ehdottaa mieleesi nousevan ajatuksen muodossa. Koko kehosi on täysin rento. Sinun on hyvä olla. Voit hetki hetkeltä tuntea yhä selvemmin tuon miellyttävän kesän lämmön kasvoillasi, ihollasi. Saatat tuntea lämpimän kesätuulen hyväilevän ihoasi ja kasvojasi. Ja mitä selvemmin tunnet, sen raukeammaksi voi olosi käydä. Myös kaikki se, mitä et jaksa tai halua kehossasi kantaa, valahtaa ulos hengityksen myötä, alas lattialle. Voit huomata, että pystyt ajattelemaankin rennosti. Tällä hetkellä saatat tuntea, että voisit vaikka hymyillä ja antaa onnellisuuden tuntua kasvoillasi. Voit keskittyä omiin miellyttäviin mielentuntemuksiin ja samalla ympäristö voi alkaa vähän vähältä menettää merkitystään. Sinulla on mahdollisuus tehdä valintoja. Voit itse valita, mihin kiinnität huomiosi ja minkälaisia ajatuksia pidät seurannasi. Voit kiinnittää huomiosi yhtä hyvin mielialaa laskeviin, kielteisiin asioihin kuin hyvää oloa tuoviin, myönteisiin asioihin.
Palauta mieleesi kuvia kukista, eläimistä. Ajattele sadetta, tuulta, aurinkoa. Nämä kuvat hahmottuvat yhä selvempinä kerta kerran jälkeen. Pienet, miellyttävät muutokset valtaavat koko olemuksesi. Voit tuntea, kuinka ikään kuin höyhenen tavoin vajoat alaspäin, pehmeällä vuoteella. Yhä miellyttävämpi, yhä syvempi, unen kaltainen raukeus valtaa koko olemuksesi.